kumppanitiedot tai... Sitä ei tuosta olla, tulee juuri meitä. Kuitti tälle ykkösenkään voulu ei tuota. Vittu, onko tästä lähettää ilman paikalle, me kuollaan tää. Lukko ensimmäisen. Laukaisi. Seis, seis, seis! Totti javelinista osuma. Vaunu meni vaan! Mä vaan ihan lähellä. Osuko se? Tuli äijä tuolla. Mä kyllä otin aika pitkään tuohon hommaan. Mitä? Mä ottaa kuva. Mitä tää on print screenin paikka, jumalauta? Joka on Jan kanssa mä... Nyt tajun! Thank you.
Se on se pentti. Nyt kumpi. Ei aja enää. Jäi kattee se. Joo, aja vaan. Ei täs käy. Katso, se on kurssan takana. Yhden tehty itsekö. Minä etuja takana. Joudutaan pakettaan tuon sinkolta. Paketta laadikolta. Aivan tästä Northwestiin, mennään sen kautta. Edessä vielä. Jo pokka siellä ja rupesi jo ampua eikä luottanut sitä hyvää. Sieltä ei mitään muuta. Oliko siinä sun kaikki räjä? Käynyt olla katolla. Käynyt katolla, kun mennyt varovasti. Ei vihollinen siinä vaan mekkaa mekkaa! Ei se luos lähellä. Ihan hyvin te jatkat vedätte.